Uusi lastensairaala-projekti, ensimmäiset hahmotelmat, ne tuli luokkaa 5 vuotta sitten. Ja yhtenä osa-alueena oli tietysti myöskin varojen hankinta. Silloin Rettikillä päätettiin osallistua tällaiseen projektiin. Minun tehtäväni tässä projektissa on projektin koordinointi. Mä oon Janne Ylitokala Ramboll Finlandista. Koulutukseltani on LVI-insinööri. Tällä hetkellä toimin LVI-suunnittelussa yksikön päällikkönä ja vastaan Suomen sairaalasuunnittelusta LVI-tekniikan osalta. No ensisijaisesti lähdimme suunnittelemaan radiaattoreita tähän massiiviseen kohteeseen. Ja aika nopeasti yhdessä suunnittelijoiden kanssa tultiin siihen tulokseen, että Delta lienee paras vaihtoehto. Lastensairaalaan valittiin Rettikin Delta-lämpöpatterit oikeastaan siitä syystä, koska Rettik halusi lahjoittaa hankkeelle parhaat mahdolliset tuotteet uuden lastensairaalan käyttöön. Delta antaa suuret mahdollisuudet erilaiseen arkkitehtoniseen soveltamiseen. Toinen asia, mikä siihen liittyy, Delta on mahdottoman hyvä tuote siinä mielessä, että sen hygienia-ominaisuudet ovat erinomaiset. Se pystytään puhdistamaan kauttaaltaan. Kolmantena asiana voisi mainita, että Deltassa ei ole teräviä kulmia, mikä sopii erinomaisesti juuri tällaiseen lastensairaalaympäristöön. On siis lapsiystävällinen. Rettik on lahjoittanut uuteen lastensairaalaan pattereiden lisäksi hyvin paljon muitakin tuotteita, muun muassa lattianlämmitysputkia, niiden suunnittelua, pihalämmitysputkia, venttiileitä ja järjestelmien asennukseen tarvittavia komponentteja. No, tietysti näin massiivinen projekti on täynnä haasteita. Yksi tällainen haaste tietysti on se, että tämä on aikataulullisesti hyvin, hyvin tiukka. Sijainti on keskikaupungilla, jossa ei ole mahdollisuutta varastoida tuotteita, vaan se muuttuu toimitukset tällaiseksi minuuttipeliksi. Tuotevalinnan kannalta on äärimmäisen tärkeä mitoituslämpötilat. Tämä on tämmöinen kaukolämpökohde ja nyt valittiin hyvin matalat veden lämpötilat. Delta-radiaattoria toimii erinomaisen hyvin myös matalissa lämpötiloissa ja samalla Delta antaa myöskin niin kuin lämmön sekä lämpösäteilyn muodossa, jonka ihmiset pystyvät kokemaan, ja konvektion muodossa eli ilman mukana huonetilaan. Tämä on hurjan tärkeä valintakysymys. Vaikka on modernit ikkunat, silti kylmillä säillä, kylmillä ulkolämpötiloilla ikkunapintoja pitkin laskeutuu kylmä veto ja se täytyy saada pysäytettyä. Uudessa lastensairaalassa on tuhansia eri huoneita ja jokaisella huoneella on omat spesifit tavoitteet lämpötilan suhteen. Potilashuoneessa käytetään lämpötilaa 22-24 astetta, mutta esimerkiksi leikkaussaleissa lämpötilaa pitää pystyä säätämään välillä 17 astetta viime 35 astetta. Termisellä arkkitehtuurilla tarkoitetaan miellyttävien lämpötiloerojen luomista meidän ympäristöömme. Tällaiset periaatteet on otettu huomioon tuotevalinnoissa. Ikkunan alle, kun sijoitetaan Delta-radiaattorit, näiden avulla saadaan luotua tällainen miellyttävä lämpötilavaihtelu, virkistävä lämpötilaero. Uskon, että tähän suuntaan tulee tulevaisuudessakin rakennukset kehittymään entistä virkistävämmäksi, eikä enää niin tasaisen harmaiksi. Täytyy sanoa, että on ollut todella hieno kunnia-asia olla mukana näin hienossa isossa hankkeessa. Ja totta kai, että on omalla uralla myös iso virstanpylväs. On ollut suuri ilo olla mukana toteuttamassa näin suurimmoista hanketta.